Tepsin kunniagalleriassa hän on tähän mennessä 20 jäsentä. He ovat siellä Marko Rajamäki yhtenä jäsenenä ja tänään julkistetaan tuonne 11 uutta nimeä, joten tämän päivän jälkeen 31 nimeä niin on TPS:ssä kunniagalleriassa. Ja mä luulen, että pidemmittä puheitta mennään Rapa nyt asiaan. Ja uusi jäsen numero 21 on Risto Lindman. Risto on 87-vuotias, pitkän linjan tepsiläinen. Hän tuli seuran toimintaan pelaajana mukaan jo olympiavuonna 52. Sen jälkeen valmentajana 60 A-poikien mestaruus, 62 liittyy edustusjoukkueeseen mukaan. Huoltaja nimikkeellä, mutta sen ajan huoltaja toimi käytännössä myöskin joukkuejohtajana. Teki oikeastaan kaikki taustahommat, mitä joukkueessa oli. Risto oli mukana voittamassa 4 Suomen mestaruutta. Viimeisenä vuotena vielä 91 Suomen kappia ennen kuin siirtyi 30 vuoden jälkeen aktiivitoiminnasta tuolla edustusjoukkueessa sivuun. Hän täytti myöskin ennen Heikki Mäkeä seuran mustia kirjoja. Valtava historia seuran takana. Rapa, sä tulit edustusjoukkueeseen vuonna 1986 ja silloin Rippe oli siinä huoltajana 24-25 vuotta. Miten hän otti tuollaiset nuoret klopit silloin joukkueeseen vastaan? No kyllä Rippe totta kai, niin kuin koko muu joukkue, niin meillä on ollut Tepsissä semmoinen perinne, että nyt on 100 vuotta kuljettu tätä polkua, niin Rippe sen ajan jakson, kun hän oli 30 vuotta, niin hän oli auttamassa pelaajia, ottamassa uusia pelaajia vastaan, opastamassa ja kertomassa, että miten täällä tulee toimia. Ja mitä mainitsit, toi niin kuin asia ytimessä on se, että meillä oli silloin, kun mä tulin 86 mukaan, niin meillä oli päävalmentaja Lindholmin Tommi, ei vissi ole paikalla, on tuolla kuuluu kunniakalleria, niin oli vaihtoehto, jossa tarvit apua ja tukea jossain asiassa, on se varusteessa tai ihan missä vaan asiassa, niin kaikki varmaan täällä olijat niin tietää, että sä käännyt Tommin puoleen, vaan sä käynyt Rippen puoleen, että jos halutaan, että homma ratkee. Tommi on fantastinen jätkä ja futista osaa ja muuta, mutta Tommi oli vähän niin kuin ei-käytännön mies. Ja Rippe hoiteli kyllä sen puolen sitten. Vastaanotto oli hyvä, auttoi kaikessa, oli aina mukana, tukemassa, niin voitoissa kuin häviöissä. Ja yksi yksittäinen asia, minkä mä muistan Rippeistä, se on jäänyt tässä meidän pitkästä historiasta pois, oli ottelupalaveri tai ottelun jälkeinen palautepalaveri, mitä yleensä tehtiin siihen aikaan Ruissalon mökillä. Niin Rippe, siellä yhtään palaveri mä en muista Rippen aikakaudella. Oli se sitten Lindholmin Tommi tai Hesen aikana, niin ei yhtään palaveri ollut niin, ettei siellä ollut pullaa tai viineritarjoilu. Rippe ja hänen vasen käsi silloin Paldani Ilkka, niin ne hoiteli kyllä kimpassa sen. Ja iso respekti ja pitkä ura ja huikea ihminen. Eli TPS Kunniagallerian jäsen numero 21, Risto Lindman, pyydän. Ja Riston mukanahan on täällä tytär Leena Kaitila myös. Ja mennään sitten eteenpäin. Uusi jäsen ja jäsen numero 22 ei kauheasti TPS-yhteisössä esittelyä myöskään kaipaa. Hän on nimittäin Timo Nummeli. Ollaan sitten jääkiekon puolella, ollaan sitten jalkapallon puolella, niin monien mielestä niin Numppa Timppa on kaikkien aikojen tepsiläinen ja mä luulen, että tähän arvioon yhtyy aika moni ihminen Turun ulkopuoleltakin, urheiluihminen Turun ulkopuoleltakin ja hän on virallisestikin
tepsiläinen, vuoden tepsiläinen, kaikkien aikojen ensimmäinen vuoden tepsiläinen vuonna 1985. Hänen historiassaan on sellainen merkkipaalu, mihin varmastikaan, tai mihin varmastikaan kukaan urheilija Suomessa ei enää pysty. Hän on ainoa urheilija, joka on valittu Suomen parhaaksi jääkiekkoilijaksi ja jalkapalloilijaksi. Ja eikä se siihen jää, että hänet valittiin parhaaksi jalkapalloilijaksi ja parhaaksi jääkiekkoilijaksi. Hän on tietenkin myöskin Suomen mestari molemmissa lajeissa. Hän on myöskin maajoukkuepelaaja molemmissa lajeissa. Jalkapallon kannalta tietenkin oli vähän harmi juttu se, että hän sitten lopullisesti siirtyi tuonne jääkiekon puolelle, mutta siihen mennessä niin jalkapallossakin ehti kertyä pelejä 273 kappaletta, jääkiekossa sitten ihan huikeat 700, yli lähes 800 peliä. 23 kautta kiekon puolella 11 arvoturnausta. Poika Petteri taisi laittaa vielä paremmaksi, mutta et ole varmastikaan pahoilla siitä. Ja jäädytetty pelinumero, jääkiekkoleijona numero 80, listaa voisi jatkaa niin kuin ihan loputtomiin, vai mitä, Rapa? Mennään siihen vielä, että numppaa Suomen paras jääkiekkoilija, paras jalkapalloilija, että valittiin. Sellainen kai ei ole enää niin kuin käytännössä mahdollista, mutta mikä teki Timo Nummelinista niin, niin kokonaisvaltaisen hyvä urheilija? Niin, toi ei ole niin kuin enää tänä päivänä niin kuin mahdollista. Siinä on monta tekijää siihen. Me tiedetään, että maailma muuttuu, tämä kehittyy ja muuta, mutta sori Hese. Mutta nyt on pakko sanoa, että nyt niin kuin kun puhutaan niin kuin Tepsin kaikkien pelaajien pelaajasta, niin kuin mun on pakko sanoa, että se on niin kuin Nummelinin Timo. Se on niin kuin täysin huikeeta, mitä se on touhunut ja miten se on pelannut. Ja mä sain enemmän niin kuin nähdä livenä kun numppa painoi menemään kuin hokipuolella. Niin mun mielestä numpasta aina huokunut se, että se pelaa totta kai kilpaurheilu. Me pelataan voitosta, me tehdään kaikkemme voittaaksemme. Numppa on saanut sitä tehdä, kuinka 100 vuotta se on sitä tehnyt jo. Ei lopettanut ikinä. Se on vähän niin kuin litti, että ei lopeta ikinä. Ja se taito on siitä, että hän voittaa, pelaa, antaa itsestään kaiken ja kaiken sille joukkueelle, tälle yhteisölle ja muuta. Ja pystyy tekemään sen pilkesilmäkulmassa. Se on oikeasti poikkeuksellista. Hän on Timo Nummelin. Miltä tuntuu tulla valituksi kunniagalleriaan? No onhan se nyt aina kunnia-asia ja osoitus siitä, jota hyvää on tehnyt, koska tuommoinen valinta kohdistuu itteeni, niin se on vaan osoitus, että jotain on tehnyt paljon ja kauan ja onnistunut siinä jotenkuten. Mitä TPS merkitsee sinulle? No olen jossain yhteydessä sanonut, että että taitaa olla ainoa ihminen maailmassa, kun, tai ainakin Turus, kenen virtaan mustavalkoista verta, että se on, kyllä se on niin kuin kaikki kaikessa ollut, niin kuin jalkapallossa 10 kautta ja jääkiekossa sitten vähintään se sama määrä, niin kyllä se on ylpeä olla TPS-läinen. Ja mikä on paras muistosi TPS:ssä? No, paras muisto, ehkä se on nyt ainakin se, että nostettiin Tepsi takaisin silloin siihen aikaan, kun puhuttiin mestaruussarjasta ja näin poispäin, niin Porissa oli uusintaottelu Herralahdessa ja ei monta askelta tarvinnut ottaa, kun pukukoppiin mennään, että siellä kultatuolissa kannettiin. Että se on niin kuin tietenkin, ja sitten on nämä Suomen mestarot, niitäkin 3 kappaletta kuitenkin, niin ne kaikki, nämä 3 semmoista, tai 4 niitä nyt sitten tulee, kun se nousui ja 3 Suomen mestarot. Kyllä se melkein siinä on. Ja Timo Nummelin jälkeen numero 23, Tapio Harittu. Ja Haran mukana täällä myöskin Auli vaimo ja poika Jussi. Hara, kuuntele hetken vielä historiaa. Hetken historiaa vielä sen jälkeen sitten valokuvaa ja saat tuon muistotaulun tuolta. Elikkä Haralla on aivan huikea historia seurassa 60-luvulta lähtien.
kolminkertainen Suomen mestari, mutta kun ne pelit loppu, niin sen jälkeen valmennukseen mukaan, ensin kakkosvalmentajana ja päävalmentajana sitten 70-luvun lopulla, 78, 79, 80, ja ne oli niitä vuosia, kun Tepsi teki maaleja. Juuri näin. Ja sen jälkeen niin hän siirtyi koko seuran valmennuksen, sanotaanko tänä päivänä vaikka koordinaattoriksi, ja eli käytännössä niin valmennuskoulutuksen vetäjä, organisoi koko valmennusta, teki pitkän hienon uran, auttoi myöskin Turun Nappulaliigaa sekä tuolla Palloliiton puolella sen aikaisessa Turun piirissä. 90-luvulla seuran manageri käytännössä johti seuraa silloin paluu huipulle. Suomen Cupin voitto tuli vuonna 1994, vuoden Tepsiläinen myöskin vuonna 2012. Tätäkin listaa voisi jatkaa loputtomiin, mutta vielä tänä päivänäkin niin TPS:n tai senioritepsiläisten primus motor, eli hommat jatkuvat edelleenkin 60-luvulta lähtien, niin eteenpäin mennään vielä tänä päivänäkin. Rapa tosiaan 60-luvut lähtien haraa ollut näissä niin toiminnassa mukana, johon tuo ura nyt aivan ainutlaatuinen tässä seurassa. Joo, kyllä mä lähtisin niin kuin Haran kautta. Totta kai Hara on voittanut enemmän kuin mitä mä olen. Et ollut tässä seurassa myöskin nostamassa niin sanottua pyttyä silloin. Sitä pyttyä, mitä kaikki muut on, tai me, mun sukupolvet tai mun jälkeiset ihmiset, niin on hakenut. Niin siitä mitään pois ottamatta, niin mä kuitenkin korostaisin Haran osalta sitä työmäärää. Ja pitää muistaa, että jos sä hyppäät seuraan junnuna ja sä olet siellä valmentajana, sä oot siellä päävalmentajana, sä oot käytännössä vähän niin kuin toimi, se on vissiin manageritittelin, mutta vähän niin kuin toimari, pyöritti sitä koko juttua. Ja tällä hetkellä senioritepsiläistä vielä niin kuin primusmoottori, siellä on totta kai paljon muitakin ihmisiä mukana, niin en mä kyllä löydä tästäkään huoneesta kovin monta, joka olisi laittanut enemmän työtunteja tämän seuraan eteen kuin Hara. Kiitos siitä. Eli hän on Tapio Harittu. Sieltä tuli Nummelini Timolta huomautus. Marjut Paimo, Marjut Nummelin, Tepsin naisten edustusjoukkueen entinen pelaaja, niitä uraohurtajia sieltä, niin hän on myöskin matkassa täällä. Anteeksi, tieto on tullut tänne asti. Nöyrät pahoittelut siitä. Hyvä esimerkki siitä, että sun kannattaa avata. TPS Kunniagallerian jäsen numero 24. Hans Marttiin. Käydään hiukan Hassen historiaa seurassa kans myös läpi. Hassehan on ollut seuran isoimpia vaikuttajia erikseen jalkapallopuolella, mutta myöskin koko seurassa, voi sanoa, että vuosikymmenien ajan. Hän on ollut aina helposti lähestyttävä, mukava seurajohtaja, jonka oikeastaan kaikki tepsiläiset tietää ja tuntee. Hasse pelasikin aikanaan, tuli Obu IFK:sta 60-luvun lopulla, 69 taisi olla vuosi Tepsiin ja loukkaantui heti pahasti, mutta palasi sen jälkeen vielä pelikentille. Ja sen jälkeen Hasse toimi päävalmentajana, 84 hopeaa ja siitä eteenpäin sitten erilaisissa johtotehtävissä seurassa. Milloin organisaatio on ollut Turun Palloseura ry, milloin se on ollut TPS-jalkapallo, joka tapauksessa joku TPS-alkunen organisaatio. Ja jalkapallon ulkopuolelta myöskin niin pitkä ura, siviiliura johtajana Finstevessä toimitusjohtajana. Hasse oli johtaja jalkapallossa ja johtaja myöskin työelämässä jalkapallopuolella. Millainen seurajohtaja Hasse oli nuoren näkökulmasta 80-luvulla, Rapa? Niin, mä olen viisi eka kertaa saanut, joutunut, pakotettu marssimaan Hassen toimistoon. Ja Hasse istui tietenkin pöydän, on pakko nähdä Hasse. Pöydän toisella puolella, se on siellä satamassa sitten toimarina tietty. Ja ei silloin ollut mitään, Seppo mietti sen agentteja tai muuta olisi tukena tullut, eikä meiltä isät ja äititkään lähtenyt mukaan, että mepä sitten sinne.
Niin Hassi istutti siihen ja sitten hän sanoi, että sulla olisi vähän niin kuin tarkoitus pelata tätä peliä tuossa meidän joukkueessa. Mä sanoin, että no vähän näin olisi, jos Lindholm pistää kentälle. Niin sitten Hassi sanoi, että, joo, että tästä on tapana maksaa nyt se 100 markkaa. En mä muista tarkkaa summaa, mutta oli joku hävyttömän pieni, niin kuin Hassi aina tarjosi. Ja mä sanoin, että eipäs mulla ollut siinä kauheasti sanottava muuta kuin, että juu, että mitäs tehdään. Ja sitten mulla oli sitten varmaan ainoa ohje, mikä isä antoi kotoa, että todennäköisesti siinä tulee niin kuin paperi ja siihen pitää sitten laittaa niin kuin nimi. Ja sitten siihen aikaan, Hasse muista itse, se oli oikeasti, silloin TPS oli siinä pisteessä, että me ei laitettu paperille. Hassen kanssa, Hasse on sen takia mulle johtaja tai päällikköjen päällikkö. Sä sopisit Hassen kanssa asioista, sä löit kättä päälle. Ja kaikki ne ihmiset, mä en aika monta tästä uran varrella nähnyt ja tavannut, mitkä on ollut täällä matkassa, niin ne pitkä sä vedit kättä päälle Hassen kanssa, niin se asia piti. Ja mun mielestä se kertoo johtajasta johtaja. Kiitos Hasse. Kiitoksia Rapa ja kiitoksia Hasse. Hasse sieltä tuleekin tänne eteen. Sitten numerolla 25, Raimo Saari. .350 ottelua Tepsi-paidassa. Vuodesta 69 vuoteen 81 oli mukana käytännössä, siis koko 70-luvun, ja pelasi SM-sarjassa, niin reilu 200 peliä, teki yhden maalin. Ja elikkä takaliinien puurtaja, luotettava puolustaja, Rapa tuossa opasti, että siellä oikealla puolella kuulemma pelasi meni. Ja 70-luvulla niin TPS menestyi ja tämmöiset Raimo Saaren tapaiset pelaajat kuulu siihen runkoon. 3 mestaruutta tuli 71, 72, 75. Ja myöskin maaotteluita, alle 2/3 oli sen ajan nuorten maajoukkue kahtenakin vuonna. Ja myöskin A-maaottelu siellä 74 pelattiin MM-kisoissa sellainen finaali, kun sen ajan Länsi-Saksa Hollanti. Ja Hollanti tuli syksyllä pelaa Suomeen. Ja Raimo Saari siellä koitti Juhan Neiskänsä ja Juha Greifia pitää aisoissa. Rapa, sä oot itse ollut hyökkäjä, hyökkäjät pääsee maaleilla, ylipäätänsä hyökkäyspään pelaajat enemmän pääsee maaleilla, muilla teolla ehkä helpommin niin kuin otsikoihin, mutta miten siellä pukukopissa yleensä, miten sitten myös hyökkäämät pelaajat, niin tämmöisiä puolustuspään luotettavia puurtajia, osattiinko siellä arvostaa näitä pelaajia? Niin, totta kai osataan, ja noin niin kuin, nimenomaan nämä pelaajat, että on tyyliset, kun Raikka on ollut, niin ne saa respektiä nimenomaan siitä joukkueesta ja muusta, että meillä on monta ihmistä täällä, kun on naama ollut Turun Sanomassa enemmän kuin sen kuuluisi olla, ja siellä urheilusivuilla ja joskus jossain muillakin sivuilla. Me ei mennä siihen. Raimo Saari ehdottomasti sitä pelaajaryhmää, joka tekee niistä muista pelaajista hyvän. Ja mä oon siinä vaiheessa, kun totta kai, kun sä oot pelannut pidempään ja sitten saanut valmentaja ja muuta myös, niin noi ihmiset on arvokkaita kaikissa yhteisöissä, etenkin joukkueissa ja muussa. Ja tämä on todella hienoa, että Raimo Saari liittyy tuohon kunniagalerian ryhmään, koska hän on nimenomaan se pelaaja, joka mahdollistaa, että muut ovat hyviä, mahdollistaa sen, että tulee mestaruuksia, eikä ole itse se, joka on ollut aina esillä. Ja aivan loistotyyppi pidetty, ja noin näitä pelaajia, jotka tekee tämän seuran eli TPS. Iso kiitos Raimo. Sitten numero 26. Liikuntaneuvos Göran Enkelman. Saapui Turkuun ja Tepsiin kaudeksi 1971 ja oli yhtenä johtavana pelaajana voittamassa 3 mestaruutta siinä 71, 72, 75. Ja oli myöskin 70-luvun puolessa välissä Suomen A-maajoukkueen ykkösmaalivahti, pelasi 21 ottelua, valittiin 75 Suomen parhaaksi jalkapalloilijaksi. Ja varmaankin niitä hienoimpia hetkiä, tai hän on itsekin sanonut näin, niin maajoukkueen maalivahtina oli
Wembleyllä Englantia vastaan 92 000 katsojan edessä. Suomi haras kunniallisesti vastaan ja kaikkiaan Rooman ilta, missä Italia Björn Enkelmanin torjunnoilla niin pysyy nollilla. Pelaamisen jälkeen valmennustehtävissä ja sen jälkeen sitten Eerikkilä urheiluopiston rehtorina vuodesta 1999 vuoteen 2013. Tuo Eerikkilä onkin ollut hyvin tepsiläistä hallussa. Sekin. Ja nyt Jakosen Petri jatkaa siellä perinteitä. Palloliitto palkitsi Björanin kaikkien arvostuimman palkinnolla, eli Captain's Ball-palkinnolla vuonna 2013. Ja toi liikuntaneuvoksen arvonimi, minkä tuohon alkuun sanoin, niin senhän Björan sai presidentti Sauli Niinistöltä vuonna 2013, tähän sen myönsi. Peter poika, Moona tyttö, myöskin pelaajia. Peter A-maajoukkueen maalivahti. Peter ja Göran on Suomen ainoa isäpoika pari maalivahteena maajoukkueessa. Annetaan sille erikseen. Rapa, melkoista tarinaa taas ja melkoisia saavutuksia. Tuossa tuli noin Italian mollaamiset Roomassa ja Wembley-taistelut. Melkoisia urotekoja olisi tänä päivänäkin. Miten Göran Enkelman, miten hänen urapolkonsa, niin miten sä näet, miten se voisi ehkä mahdollisesti tänä päivänä edetä? No, toi, mietin tuossa alkuun, että mihin mä vertaisin. Mä en nyt oikeastaan voi mihinkään verrata, kun Radeskin lukee, mikä on tällä hetkellä. Mä tarkoitan niin fyysiset ominaisuudet myöskin niin saman tyylin, erittäin ulottuva ja pitkärajainen kaveri. Seppä. Ja tyyppinä, jos sitä olisi, vähän niin kuin Numpalle, että tämä ei ole mahdollista tänä päivänä. Toistepäin, jos Göran pelaisi tänä päivänä, niin se olisi vähintään tota, mitä lukee, tai en mä tiedä vähintään, ei voida ottaa lukea mitään pois. Mutta se olisi niin kuin suoraan siellä samalla tasolla. Ja ne on meille niin kuin täysin poikkeavia niin kuin yksilöitä. Meillä on ollut muutama Litti, lukee Pukki, ja Göran olisi asettunut niillä otteilla, mitä hän teki silloin, niin hän olisi ollut siellä. Mutta Göran on sen verran fiksu mies, että hän ei ole jäänyt siihen asiaan kiinni, vaan hoitanut, teki ne hommat, mitä silloin piti tehdä. Oli huippuveskari, erittäin pidetty ihminen ja kaikki muuta. Ja sen jälkeen jatkunut siviilielämä, eikä jäänyt kiinni mihinkään tuommoisia asioita, mitä mä olisin tänään ja muuta. Mutta noin, jos häntä vertaa, niin mä vertaisin. Göranista mä sanoisin myöskin sen, että hän on erittäin, erittäin lämmin ihminen, äärimmäisen auttavainen ja ton tyylisiä ihmisiä me tarvitaan tämän TPS-yhteisöön, niin meillä on niitä aina ollut ja meillä tulee tulevaisuudessa niitä tulemaan. Iso respekti Göranille. Miltä tuntuu tulla valituksi kunniagalleriaan? No onhan tämä siis hieno kunnia-asia ja kun silloin sain tietää ylipäätään Tepsin kunniagalleriasta, kun näitä viimeksi valittiin, niin ajattelin, että no joo, mua ei varmaan tule koskaan valitsemaan, koska eihän mulla mitään semmoista isoa historiaa ja tarinaa kuitenkaan pitkää, siis vuosikymmenien tarinaa on Tepsissä. Mutta että nyt olen eri mieltä ja olen tosi kiitollinen ja otettu siitä, että on valittu ja päässyt tähän kunniagalleriaan. Mitä TPS merkitsee sinulle? No, mä olen sanonut, että oikeastaan TPS on niin kuin se mun jalkapallojoukkue. Vaikka mä olen Lahdesta kotoisin ja siellä niin kuin kasvanut Lahden reippaan touhuissa, niin kuitenkin TPS on se seura, missä mä olen saavuttanut paljon, missä mä olen viihtynyt erittäin hyvin. Ja niin kuin nytkin näkyy, niin Turku on edelleenkin kotipaikkakunta. Monien vaiheiden jälkeen tullut taas takaisin tänne näin, siis näiden töiden takia ollut pois täältä. Ja niin kyllä TPS on se, sanotaan, the jalkapalloseura mulla. No mikä on sitten sinun paras muistosi TPS:ssä? No kyllä mä annan kaikki nämä kolme mestaruutta, mitä saavutettiin 70-luvulla, 71, 72, 75. Ja ennen kaikkea se 75 on semmoinen vuosi, minkä niin kuin tavallaan muistaa aika hyvinkin. Ja tietenkin siinä tapahtui paljon muutakin. Valittiin niin kuin silloin Suomen parhaaksi jalkapalloilijaksi ja tällaista näin, mutta että kyllä ne oli niin kuin ne kultavuodet oli semmoisia mukavia ja ennen kaikkea muistorikkaita.
numerolla 27, Leena Virtanen. Naisten jalkapallon ottaminen TPS:n lajivalikoimaa vuodesta 1970 lähtien kulminoituu pitkälti Leena Virtaseen. Ja hän oli alkuun vähän mukana pelaajanakin, mutta ennen kaikkea sitten joukkueen johtajana myynnissä, viestinnässä, markkinoinnissa, oikeastaan ihan kaikessa. Niin tässä ensimmäisellä isolla jaksolla, joka hän alkoi vuodesta 70 ja päättyi vuoteen 1992, jolloin valitettavasti naisten jalkapallo poistui seuran lajivalikoimasta joksikin aikaa, kunnes toimitusjohtaja Petri Jakosen johdolla Turun Palloseura vuonna 2007 palautti sen niin pikaisesti takaisin lajivalikoimaan, vuonna 2008 naisten liigassa pelasi Turun Palloseuran edustusjoukkue. Hieno asia. TPS naiset voitti täälläkin paikalla olevan Ami Moisanderin johdolla vuonna 1978 sen ainoa Suomen mestaruuden. Mitaleita tuli 9 ennen kuin toiminta väliaikaisesti loppui. Mutta nyt 2010-luvullakin naiset palasivat 31 vuoden tauon jälkeen vuonna 2016 huipulle. Sami Haltia täällä myöskin paikalla, hänen johdolla Pasi Läpinen myöskin täällä paikalla valmennuksessa. Voitti 31 vuoden tauon jälkeen SM-hopea. Oli todella sääli, että Leena Virtanen ei ehtinyt tätä näkemään. Leena sai Suomen Palloliitolta tunnustuksen vuonna 2010, niin sanottu Kaijan kannu, joka annetaan suomalaisen nais- ja tyttöjalkapallon eteen tehdystä pyyteettömästä työstä. Niin. Paljon historiaa. Rapa TPS oli tosiaan 70-luvun alussa niin naisten jalkapallossa yksi niistä pioneerijoukkueista. Mukana montaa niitä ei siinä alussa ollut. Tämä varmaan tietyllä tavalla kuitenkin viestii Turun Palloseurasta ja siitä ajasta jotain. Joo, ehdottomasti. Ja, nyt kun olen tätä 100-vuotisjuhlaa viettämässä, niin mä kerron vähän niin omakohtaisen juttuun näistä. Niin Leena niin se, miten mä lähestyn tätä Leena-asiaa nyt, on niin, että mä sain peliuraan jälkeen, hetki oli jossain siviilitöissä ja muussa, ja sitten mä hyppäsin valmennukseen mukaan. Oli siinä akatemian valmentajana mukana ja useita tunteja muun muassa Juho Lähteen kanssa viettänyt polttupalokentälläkin. Niin sitten meillä on isossa seurassa, meillä pitää olla niin kuin arvot. Ja niissä arvoissa pitää niin kuin pitää kiinni. Ja sitten meidän kuuluu kulkea niiden mukaan. Ja kuten mainitsit tuossa, niin Jakosen Petri oli silloin toimarina ja mun mielestä mun aikakaudella ollut se ihminen, joka piti koviten niistä arvoista kiinni, oli ehdottomasti Petri Jakonen. Muistaa toimistolla silloin tuosta muutama metri tonne päin, niin se oli, niitä oli monta niitä arvoa, mutta se, mikä mua kosketti lähimmin, mä olin tietty akatemian valmentaja silloin päätoimisena, niin oli se, että TPS on edelläkävijä. Se kertoo kaikille, mitä ikinä kertookaan, mutta se on se asia, mistä pidetään kiinni. Ja mun mielestä Leena Virtanen oli tässä naisjalkapallojutus. Hän oli aikanaan silloin jo ennen Jakosta, niin hän oli edelläkävijä tässä asiassa. Ja se on sitä, mitä tämä seura on ollut, tämä seura on tällä hetkellä, ja ehdottomasti siihen pitää keskittyä tulevaisuudessa. Hieno ihminen, Leena Virtanen. Kiitoksia Rapa ja Leenan puolesta. Leenahan oli Peter Ekelmanin äidin sisari ja hänen puolestaan tämän taulun tulee tätä hakemaan Peter. Eli Peter, ole hyvä. Numero 28 on Tomi Jalo. ...478 peliä Turun Palloseuran paidassa, keskikentän oman aikansa kuningas, joukkueen pitkäaikainen kapteeni,
myös semmoinen Pukukopin henkinen johtaja. Moskovan olympiajoukkueen vuoden 1980 pelaaja. Oikeastaan voitti ja näki kaiken. Ainoa, mikä jäi silloin 80-luvulta puuttumaan, oli se Suomen mestaruus, mutta niitä hopeisia mitaleitakin tuli silloin kolme kappaletta. Oli mukana tässä 1980-luvun lopun tässä Eurocup-menestyksessä, missä Rapa sai olla myöskin osa joukkuetta. Kaksoisveli Timo Jalo, he debytoivat EPS edustusjoukkuessa 4 päivän välein lokakuussa 1975. Ja sitten kaksoisveljesten isoveli Pekke, kaikkien tuntema J.P. Jalo, vasta vuosi myöhemmin pääsi siinä, kun Tomille ja Timolle tuli näitä pelejä 400 molemmin puolin, niin Pekkekin sai niitä kasaan 11. Pekke tänään myöhemmin illalla tuolla juontamassa Tim Suomisen muistokonsertin uittamalla. Todellinen tepsiläinen valittiin myöskin vuoden tepsiläiseksi ja ehti olla myöskin seuran päävalmentajana yhdessä Pauno Kymäläisen kanssa. Pake valittiin viimeksi tuohon kunniagalleriaan vuonna 1993. Näitä tarinoita ja saavutuksia ja historiaa kyllä riittää. Rapa tuossa äsken, niin muutamaakin otteisia tuli esiin se, että Tomi oli nimenomaan kapteeni, johtaja. Mikä teki hänestä niin arvostetun johtajan kapteeni tuolla pukuhuoneessa muiden pelaajien keskuudessa? Mun näkövinkkelissä totta kai mä olin nuori pelaaja, kun mä pääsin siihen ryhmään, erittäin hyvän ryhmän pelaajelämän mukaan, niin Tomi oli sen ryhmän kapteeni ja se niin kuin monella tavalla kuvastui sillä, että hän on aina niin kuin läsnä, kun sä tarvit tukea ja apua. Hän on siellä kuuntelemassa, oli aina paikalla, oli aina läsnä ja se teki hänestä erityisen, että hän niin kuin malttoi. Siinä oikeasti, hän malttoi olla ja kuunnella kaiken näköisiä varmaan, mitä mäkin olen suustani päästänyt ja oli tukemassa ja jeesamassa sitä. Ja toinen vaihto oli siinä vaihteessa, koska kuulun siihen nuorisoryhmään siihen aikaan, että väli lähti niin sanotusti mopo keulimaan ja keksittiin jos jonkinnäköisiä hassutuksia ja tarinoita, mitkä ei kannata, onneksi ei ollut internetti tai muuta, ettei niitä ainakaan tallenteita. Niin miksi kun lähti niin sanotusti mopo keulimaan, niin sitten hän oli kyllä se, että tuli paikalle ja sanoi, että no niin jätkät, että nyt ratkaistaan tämä. Ja hän oli aina hoitamassa ja ratkaisemassa sen asian. Ei torumassa meitä, ei syyllistämässä. Ja se on, jos jotain, niin se on kapteeni. Ja toinen asia sitten, tämä pelillinen puoli. Täällä on muutama, ne ketkä oli siinä vaiheessa, kun enemmän tuli, ei tullut mestaruuksia, mutta tuli euromenestystä. Niin Tomi oli sen joukkueen kapteeni, niin ei Tomi se suulain ollut siellä kopissa. Mutta jos Tomilla oli asiaa, niin jokainen kyllä kuunteli ja niin mentiin. Ja kyllä mä totuin siellä niin kuin pelaamaan Tomin keskikentällä ja muita hienoja pelaisia mukana. Niin jos Tomi sanoi jotain, niin ei se mun vaihtoehtoja ollut, että mä painoin sitten niskalimassa niiden arvoja ja muiden mukaan, mitä Tomi pyysi. Huikea kapteeni ja mulle mun TPS-uran aikana, mikä ei ole koko osuus tästä 100 vuodesta, niin mun aikana niin hän on se kapteeni ja kapteeni. Kiitoksia Rapa. Kiitoksia Tomilla. Tomin omaiset tulevat, edesmenneen Tomin omaiset tulevat vasta tuonne stadionille mukaan. Siellä hänen patteripoikansa niin tulee vastaanottamaan TPS-muistamiset isänsä puolesta. Numero 29. Maalivahti valmentaja Pekka Nurmio. 280 ottelua seuran paidassa, mukana myöskin Katriina Vaimo. TPS ykkös maalivahti, voi sanoa 70-luvun jälkipuoliskon ja 80-luvun alkupuolikkaan. Oppi sillä tavalla tepsiläisyyteen jo 70-luvun alussa voittamalla C-poikien mestaruuden vuonna 71. Ja nousi edustusjoukkueeseen mukaan 75 varsinaisesti sitten nappasi sen oman pelipaikkansa sitten Göran Enkelmanin jäljiltä vähän vuonna 77. Ja
SM-sarjassa noita otteluita kertyy yhteensä 176. Myöskin maajoukkue maalivahti vuonna 1980 pääsi Suomen paitaan ja hänet kutsuttiin maajoukkueeseen. Ja sitten valmennusuralla pääasiassa maalivahtivalmentajana, mutta myöskin A-poikien vastuuvalmentajana eri vuosikymmeniltä 1980-luvulta lähtien sinne 2000-luvun puolelle. Niin, Rapa, täällä on paikalla huippu maalivahteja. Täällä on paikalla ainakin Jooni Gröndahl, täällä on Pekka Nurmio, Göran Enkelman, Peter Enkelman, Petri Jakonen, Henrik Moisander. Aikamoisia nimiä ja niitä, ketä täällä ei ole paikalla vielä, sanotaan vaikka Danula Ekerman, Lukas Radetski, lista tepsiläistä maalivahdeista, eli kaikki on tepsiläisiä maajoukkueen maalivahteja. Kaiken lisäksi vielä, minkä takia Tepsistä on tullut ja Tepsissä on pelannut tällainen liuta huippuveskareita? Ei mitään käsitystä. Mutta mennä tuohon. Mistä sitä pystyy sanomaan? Tämä on ihan huikeeta. Nyt kun sä luettelin, niin totta, no, paikalla meillä täällä, tää puuttuu Lehtovaaraa, Radetski ja muuta. Tämä on huikeet. Nämä on tyyppeinä, ihmisinä, ominaisuuksiltaan, luonteeltaan, hyvinkin erilaisia. Tässä niin kuin te ketkä olette täälläkin, ette ole samanlaisia ihmisinä myöskin. Ei ominaisuudet ole samanlaisia. Ainoa yhdistävä tekijä on se, että olette kaikki tulleet huippumaalivahdeiksi. Ja se on ehkä tämän, niin kun jos puhutaan vain tästä meidän jalkapallosta ja tästä joukkopelistä, niin se on nimenomaan se joukkopelamisen se suuri suuruus. Että sun ei tarvitse olla jonkunlainen, sun ei tarvitse olla tämän mittainen tai näin nopea tai muutakaan, vaan erilaiset ihmiset, erilaiset luonteet, erilaiset tyypit omalla tarinallaan pystyy kasvamaan huippumaalivahdiksi. Ja se on niin kuin aivan huikea, että täällä on Tepsissä ollut niin paljon, mutta ei siinä ole yhtä yhteistekijää. Mä mietin sitä hetken aikaa ja kuten mä sanoin, ei mulle minkäännäköistä käsitys, miksi tää on näin. Mutta hienoa, että on näin ja äärimmäisen hienoa ja erittäin ansaitusti, niin Pekka on yksi heistä ja nyt Pekka pääsee tähän kunniagalleriaan äärimmäisen ansaitusti. Aivan loistavaa. Ja numero 30, Mika Aaltonen. Tepsi oma kasvatti, Mika Altsi Aaltonen nousi omista junioreista edustuksen mukaan 1980-luvun alussa 82 ja pelasi lopulta urallaan yli 2500 peliä Tepsin paidassa. Teki huikean uran. Kaikki tietenkin muistaa Mikan siitä lokakuisesta maalista Milanon San Sirolta ottelu 12 minuutilla, millä TPS otti varmaankin se seurahistoriansa merkittävimmän yksittäisen voiton. Altsi oli sitä ennen kuitenkin jo maaleilla pudottamassa itävaltalaista Admira Wackeria ja muutenkin 80-luvun lopulla tässä Tepsin euromenestyksessä mukana. Teki kansainvälisen uran, totta kai italialaiset kiinnosti tämän jälkeen Mika Aaltosesta. Hän teki Interin kanssa sopimuksen, mutta pelasi loppujen lopuksi Boloniassa Serie A:ssa kautta aikaan ekana suomalaispelaajana. Myöhemmin, tai myöskin Sveitsin Belitsonassa ja myöhemmin urallaan myöskin vielä Berliinissä ja Israelissa 90-luvun puolella. Minulla on jostain haastattelusta, mä kiinnitin huomiota siihen, kun Altsilta kysyttiin sitä Hertha Berliinin, tai Berliinin peli rupeamaan, niin hänelle suurin asia, isoin asia oli se, että hän oli saanut olla paikan päällä todistamassa historiaa, eli Berliinin muurin murtumista sopii hyvin niin kuin Mika Aaltosen persoonaan. Mikahan opiskeli Turun kauppakorkeakoulussa koko oikeastaan käytännössä pelaajauransa aikana sillä tavalla erilainen pelaaja positiivisella tavalla. Hän väitteli tohtoriksi 1990-luvulla. Hänestä tuli arvostettu tulevaisuuden tutkija. Ja hän on puhunut paljon urheilusta
isossa kuvassa urheilun eettisyydestä, on kyse sitten taloudesta, ympäristöstä tai sosiaalisesta näkökulmasta. Eli koko TPS-yhteisö saa olla myöskin tiedemies Mika Aaltosesta pelaajauran jälkeen äärimmäisen ylpeä. Mun mielestä siellä on yksi tämän esimerkki meidän seuran tämmöisestä seurataustaisesta yhteistyöstä on se, että kun Suomen Palloliiton nykyinen pääsihteeri Marko Casagrande lähti hakemaan tämmöistä suomalaisen jalkapallon tulevaisuutta ja identiteettiä, niin totta kai hän lähti sitä suunnittelemaan ja rakentamaan ja tekemään yhdessä tulevaisuuden tutkija Mika Aaltosen kanssa. Sielläkin me ollaan vahvasti mukana. Sielläkin vahvasti mukana kyllä Palloliitossa ja ylipäätänsä tulevaisuudessa. Rapa, kaikki tietää tämän Altsi-klassikko-osuman sieltä San Sirosta totta kai, mutta siinä ei ole koko kuva. Melkoinen pelaaja kokonaisuudessaan. Sä sait pelata hänen kanssaan. Kerro. Juu, ehdottomasti. Mun mielestä Altsi on vähän niin kuin... Tai oikeasti lähdetään niin päin liikkeelle, että seuraa 100 vuotta. Ja nyt meillä on oikeasti osunut myöskin yksi fiksu ihminen tänne mukaan. ihan kiva näin, se on meille hyvä poikkeus. Toivottavasti tulee seuraava jossain vaiheessa. Mutta mulle Altsi on kuitenkin sitten se kaveri, jonka kanssa mä sain niin kasvan lausteella. Aika harva tietää, niin kun vedetään niin faktat faktoiksi. Ja mulla oli ilo, Altsi on muutaman vuoden mua vanhempi, niin mä sain Mika isä Keijo oli paljon potkimassa ja auttamassa sitten Altsi takapihalle ja muuta. Ja mä pääsin sinne mukaan aina välillä treenailemaan ja totta kai Keijo myös ohjasi ja valmis meitä. Ja sitten sillä omalla tavalla kasvettiin siitä, Mika tietenkin edellä ja me tultiin vähän sieltä sitten perässä meidän omia polkuja, mutta se on jo siitä lähtenyt, sen mä tunnen hänet, mä tiedän mitä on, mutta se oppi, mikä totta kai mä sen siellä, niin Mikalta ja myöskin Keijolta, niin ei ollut se, niin kuin se punainen lanka. Se punainen lanka, mistä mä niin kuin oivalsin, se on muutamia avainhenkilö, Lindholm, Tommi 1, Altsi 1, Litti 1, niin tää on niin kuin peli. Ja Altsi opetti aina, silloin oltiin Milanista jossain muualla, niin Altsi kävi mun kanssa aina läpi. Altsi ei ajatellut tätä peliä silleen, että se ketä on isoin, tai se ketä on vahvin, tai se ketä on nopein, niin voittaa. Vaan hän ajatteli sitä niin kuin peliä pelinä, eli juonikuudella. Altsi ei ollut nopein, Altsi ei ollut isoin. Altsille ei ollut edes paras, niin kuin kovin potku. Oli sillä hyvä teknisesti ja muuta. Mutta se teki niin, että se sovittiin asioita, että lähes sä tulet tänne, näin nykypäivän termissä, tuu sä tähän, niin toi tyhmä pakki lähtee sun mukaan, mutta sitten me pelataan tonne jo etukäteen. Eli Altsi lähti juonimaan peliä. Ja niitä kyllä niin kuin nykyään tämmöisiä niin kuin täsmävalmentamiseksi ja tyhjän tilan luontia ja täyttämistä. Me ei käytetty niitä termejä. Ja Mika oli se, ketä totta kai isompana poikana tai vanhempana kuin minä, niin kertoi näitä, että hei, meidän kannattaa tätä muuten juoniin näin. Me hävitään, jos me pelataan niin kuin tässä vaan ja yritetään ja taistellaan ja raavitaan ja ollaan kovin jätkin. Se ei auta nyt. Nyt pitää juoni jotain. Jalkapallollinen kikka, jalkapallollinen idea, joku juoni. Ja Altsulle aina ne, ketä tuli peli kuin peli. Ja sitten tuli sanoa, että hei jätkä, nyt me voitetaan tätä näin. Tai puoliajalla, tai peliaikana, että rapat, me hävitään. Hävitä. Nyt sun pitää tehdä näin, noin meillä on mahis. Ja se on se isoin oppi mulle siitä eteenpäin. Niin se avasi mun silmät, että tätä peliä pitääkin ajatella niin kuin tota kautta. Ei niin, että kuka isoin, kuka vahvin, vaan niin, että miten me saadaan juonittua. Ja se on nimenomaan se jalkapallon pelin ydin. Altsi, fiksu jätkä, fiksu mies, mutta se pelasi nimenomaan sitä peliä tota kautta. Ja mun mielestä se on aika iso respekti. Kiitos Altsi. Aiko siisti. Mä sanoin, että ei se halua, en anna. Joo, kiitos paljon ja tosi hauska nähdä näin paljon vanhoja tuttuja ja haluan käyttää sitä, kun olen töölöläinen ja asunut Helsingissä yli 20 vuotta ja näen teitä tosi harvoin tätä tilaisuutta. Kiittäkseni tätä yhteisöä siellä ja monia niitä, jotka tänään on nimetty. Siellä on heti ensimmäisenä, kun katsoo vasemmalle, niin Rippe. Ja Rippe oli meidän mukana Italiassa ja tietysti olen tehnyt paljon muutakin, ollut kiva tehdä työtä sun kanssa.
sitten mä sanon tästä, kun te olette jutellut edelläkävijyydestä ja monista asioista, niin silloin kun mä olin pieni poika, taisi olla vuosi 82, tuli ensimmäisen kerran edustusjoukkueeseen 16-15-vuotiaana. Siellä oli Pekka Nurmio, siellä oli Pauno Kymäläinen, Heikki Suhonen ja moni, Tomi Jalo oli siellä. Hasse järjesti mut talvella Feyenoordiin harjoittelemaan. Ja siihen aikaan kukaan ei lähtenyt ulkomaille harjoittelemaan. Meni Feyenoordiin. Siellä oli yksi tuttu pelaaja, Johan Cruyff. Ja heti ensimmäisessä harjoituksessa samaan joukkueeseen kuin Johan Cruyff. Ja sen jälkeen tultiin sitten takaisin valmentajan kanssa autolla. Ja Cruyff sanoi, että mä luulen, että meillä on jalkapalloilija tässä kyydissä. Mun mielestä niin se, mitä Hasse teki siihen aikaan, Hasse oli vielä nuori mies silloin, niin mun mielestä siinä on edelläkävijyttä. Ja sitten toinen asia, mikä tästä päivästä tuli mieleen, niin Timo Nummelinin kautta se, että tämä on ollut yksi seura. Kaikki muistaa, tämä on ollut yksi iso seura, jossa on ollut jalkapallo, jääkiekko, monet pelaajat on pelannut molempia, ei niin hyvin kuin Numppa, mutta meillä on ollut yksi seura. Ja jossa on ollut sitten myös naiset jalkapalloilijana, myös Leena Vauhti, Virtanen ja muut. Ja mun mielestä täällä on niinku aineksia sille, että tämä seura pitäisi nostaa uudestaan sinne paikalle, missä sen pitäisi olla ja minne meidän mielestä se kuuluu. Ja tässä vielä juontajalle, jota en tätä ennen henkilökohtaisesti tuntenut, niin Berliinistä vielä. Eli Berliinin muuri kaatui torstaina. Meillä oli kotiottelu Berliinin stadionilla lauantaina ja seuran johto oli tilanteet tasalla ja päästi kaikki itä-saksalaiset ilmatteeksi Berliinin olympiastadionille. Ja se oli täynnä. Kaikki uusi Berliin. Ja sitten tietysti kiitos kaikille laustealaisille, Marko Rajamäelle, Kimille, Danille, jotka tulee samasta porukasta. Kiitos. Miltä tuntuu tulla valituksi kunniagalleriaan? Ihan mukavalta, koska sitten niin se toinen juttu oli vielä, että niin tunnen ja muistan niitä ihmisiä, jotka nyt valittiin. Niin kiva nähdä niitä uudestaan ja olla näin lämminhenkisessä tilaisuudessa mukana. Entäs, mitä TPS merkitsee sinulle? Mä oon syntynyt heidän geenillä, mennyt naimisiin Turun tuomiokirkon vanhemmassa osassa Turun Nappulaliiga ja Turun palloseuran kasvatti ja pelannut koko uran Suomessa näissä seuroissa, niin mulle se on kuitenkin tosi tärkeä seura, jolle toivon koko ajan menestystä. Ja vielä viimeisenä, eli mikä on paras muistosi TPS:ssä? No, tietysti niin kuin helppo ajatella, että meille ne hetket, kun nuorena poikana pärjättiin Euroopassa ja voitettiin Inter Milanossa, niin tietysti ne on lämpimiä hetkiä, mutta meillä on myös monia muita ehkä vähän pienempiä voittoja, jotka on kuitenkin itsellä hyvin muistossa. Kiitoksia paljon. Kiitos. Numero 31 on Kim Suominen. Viime syksynä ennen aikojaan täältä lähtenyt TPS, oma junnukoulu kasvatti, joka nousi edustusjoukkueeseen samoihin aikoihin, kun Rapa sinä vuoden nuorempana tuli aina sen vuoden vähän jäljessä sua tietyllä tavalla. Pelasi Tepsi edustuksessa 260 matsia, oli mukana myöskin 1980-luvun lopun hienoissa Eurocup-ottelusarjoissa. Oli mukana voittamassa Suomen Cupia 91 ja 89 sai hopeeta, teki myöskin hieno ura ulkomailla, pelasi Ruotsissa IFK Norrköpingissä, Pekingissä ja sen lisäksi Admira Wackerissa. Ei ollut varmaan sattuma, että just siinä joukkueessa pelasi TPS Eurocup vastustaja. Sen jälkeen toimi välissä yrittäjänä, mutta viimeiset 10 vuotta niin erittäin arvostettuna juniorivalmentajana
TPS P17 ikäluokan junioreissa. Ja Kivi oli humani, fiksu, ymmärtäväinen persoona, joka ymmärsi vähän niitä hankalampiakin jalkapallon alkuja. Ja hän opasti ja kannusti nuoria niin siinä lajissa, minkä suhteen hän oli asiantuntija, mutta myöskin vähän muissa elämään liittyvissä asioissa. Lauste on tullut monesti tässä. Onneksi siirtyi, kun Radetski tulee tänne, mennään Runosmäkeen. Niin, Runosmäkeen siinä vaiheessa sitten. Niin, Lausteella vietitte nuoruutta yhdessä ja Altsi siellä pikkasen vanhempana oli myöskin mukana. Te pelasitte ammattilaisena samaan aikaan. Päädytte säkeen myöskin valmennushommiin sen pelaajauran jälkeen. Mutta Kimin filosofia niin kuin pelaamiseen, valmentamiseen, niin se oli hiukan erilainen. Avaraapa vähän tarkemmin sitä, miten sä sen asian näet. Joo, mutta mennään vähän niin kuin syvään päätyyn, mutta koitetaan selvittää. Eli joku te sanoi, että Altsi myös mukana Kimin, niin kuin yhdessä Kimi oli siellä potkimassa. En sanonut sen takia äsken nimeä, koska tiesin, että on tulossa tuohon tulossa. Seuraavaksi pääsee kunniagalleriaan, mikä on erittäin hieno juttu. Nyt mennään niin, ettei mennä muuta juttua läpi, koska me ollaan yhdessä. Tämä sanoi, me ollaan voitettu, me ollaan hävitty, me ollaan naurettu, me ollaan itketty ja sitten me ollaan otettu turpaan. Ja ei mennä niihin juttuihin. Me ollaan saatu elää hieno retki se aika, kun se kesti. Mutta mennään nyt etelän Lapasesta. Kimi pelaajana on ehdottomasti niin, että kun me pelattiin peliä tai kun me harjoiteltiin, mä en tiedä, Altsi oli siellä mukana silloin Lausteella, niin me oli joka asiasta kisa ja me kilpailtiin. Ja mä saan kerroin sen jo aiemmin jossain vaiheessa, että Lausteella siellä lähellä, missä Mika asui, niin Pormestarin kadun kenttä, se on hiekkakenttä. Ja me oltiin siellä aina treenaamassa ja potkimassa, eikä siellä mitään kännyköitä tai muita ollut. Niin me oli sitten tapana se, että sieltä sitten kotiin, Kimi asui siellä koululla, niin suurin piirtein sama etäisyys siitä, koululle päin mentiin sitten missä asuttiin. Kimi asui suurin piirtein sama etäisyys kuin mä, mutta reitti oli se eri, lyhyin reitti. Niin se kertoo ehkä siitä, että mitä me sitten niin kuin kilpailtiin. Me lähdettiin siitä aina pallon kainaloon, napikset tietty jalaskoilun vaihtoehtoja. Siitä täysillä. Niin kysymys oli se, että sä juokset täysillä ja soitetaan lankapuhelimessa, sä väännät äkkiä sit 02 ja blä blä blä, mitä sä väännät siihen. Ja jos puhelin soi siellä toisen kotona, niin sit sä hävisit. Siinä oli yleensä se oli niin, että se on varattu, koska se osa noutta kaikki näitä, meillä onneksi kaikki tietää, millainen, no Kasper ei tiedä, mikä on käynyt tommonen vääntöpuhelin. Niin, tai lankapuhelin, anteeksi. Niin. Ja kaikki pelis liittyen. Mitä me juteltiin pelistä, saatiin hienoja vinkkejä Altilta ja Tommilta ja monelta muultakin. Niin meille se oli aina voittamista. Me aloitetaan peli, me halutaan, että me voitetaan, me tullaan pois. Ja me oltiin sitten niinku sillä limitillä, mitä tuomari sallii, niin me niinku toimittiin siellä kentällä. Ja se kertoo sen, mitä Kimi oli pelaajana. Hän ajatteli niin, hän keskittyi niin. Ja se asia, mitä Kimi onneksi sai kokea, hän voitti mestaruuden. Hän voitti sen vain TPV:n joukkueessa. Ja mä tiedän, että se ryhmä oli myös yksi semmoinen, että ne ajatteli niin kuin mentaalisesti, niin se oli kiva, että hän sai kokea sen. Valmentajana Kimi oli sitten päinvastoin. Hän oli niin, että U17 joukkueet, eli B-junnuja, niin sen aikaa, kun Kimi olisi 10 vuotta, hän valmensi ja keskittyi koko ryhmään. Kulutti siihen valtavan määrän energiaa, valtavan määrän aikaa, huomioisi jokaisen yksilön siellä. Ja se on semmoinen, mikä tämän seuran pitää ottaa Kimistä mukaan. Sä huomioit jokaista, siellä on joku, ketä ei ole niin lahjakasta, ei halua ehkä niin paljon pelata, ei halua niin paljon harjoitella. Hän on ihan yhtä tärkeä kuin ne muutamat tähdet siellä. Ja Kimi pystyi sen taitavasti tekemään niin, että se huomioisi kaikki, koko ryhmän, Antonin peliaika. Monta poikaa, kun olisi lopettanut, sanoi, että okei, kyllä mä nyt sit voin tulla, kun sä oot tossa. Pyöritti iso pelaajaryhmää, erittäin rakastettu. Teki sen niin, että se ei ollut pois niistä huippuyksilöistä. Siellä on Jappe Jalosta, siellä on, pelaa tänään toivu, tai ehkä pelaa tänään. Siellä on ollut Pyyhtiä ja niin poispäin. Se on ehkä se, mitä tämän seura pitää tehdä. Me pitää olla valtava määrä pelaajia, ottamatta pois niiltä huippuyksilöitä.
Timi, ole aika hyvä. Kiitos. Kiitoksia, Rapa. Ja nyt mä pyytäisin Lindan ja Kasper Pojan sieltä eteen. Niin. Kiitoksia. Eli TPS jalkapallon kunniagallerian on saanut nyt 11 uutta jäsentä. Rapa, erittäin paljon kiitoksia sinulle ensinnäkin hauskoista jutusta ja lisäksi semmoisista jutusta, mistä me maalikot emme etukäteen kauheasti tietäneet. Ja toivotetaan vielä kertaalleen onnittelut kaikille uusille kunniagallerian jäsenille.